Pirkkalaan saapui justiinsa BMW R-tonni 300 RT uutuusmalli Option 719 erikoisversiona. Käsityönä Berliinissä tehdyn Blue Ridge Mountain Metallic värityksen lisäksi Option 719 mallissa erikoisvanteet, koneistettuja osia, harjattu alumiinitankki ja noin säädettävät Wind Deflector sivukatteet. Katteet kun nostaa yläasentoon, niin tuulisuojan sellainen, että varmastikin tarkenee ajalla huonollekin kelillä. Tämä kyseinen yksilö on varustettu kaikilla tehdasoptioilla ja varustepaketeilla. Comfort-paketissa tulee keskuslukituksen ja hälyttimen lisäksi tilavuudeltaan säädettävät varjosivulaukut. Pienemmillään laukut on 27 litrasta ja varsin solakat, laajimmassa säädössään tila on 33 litraa per puoli. Uuden Comfort-matkustuspaketin myötä kyytiläisellä on entistäkin mukavemmat oltavat. Ison takalaukun selkänoja ja matkustajan kahvat on nyt nimittäin lämmitettävät. Lisäksi paketti sisältää tietenkin omat penkin lämmittimet sekä kuskille että kyytiläiselle. Yksittäisenä optiona on vielä ruksittu audiojärjestelmä Audio Pro kaiuttimilla sekä sumuvalot. Tuu ihmeessä Bike-tiimille Pirkkalaa katsomaan, olisiko tää RT sopiva vai räätälöidäänkö talliin uusi pyörä tehdastuotannosta.